No sekin on aika perinteistä. Koti-ikävä on yleensä silloin, kun on laivalla ja kun on kotona, niin silloin on kaukokaipuu. Työkaverit on sellainen käsite, mistä tulee puhuttua just näillä loma-ajoilla. Työkaverit sanana enemmänkin verrataan sellaiseksi yhdeksi suureksi perheeksi. Niin kuin sanoin, niin tätäkään paitaa ei ole tullut pidettyä päällä valmistumisen jälkeen, kun nyt ei siellä katsota, kenellä on enemmän nauhoja olkapäillä ja kuka on korkeammassa asemassa. Siellä me päälliköstä matruusia, niin syö samassa pöydässä, jutellaan niitä näitä ja se on erittäin tärkeää, että se on kunnossa työyhteisö ja nykyään suuntaus on niinkin positiivinen, että yleensä nämä alusten päälliköt tahollaan pitävät huolen siitä, että se ilmapiiri pysyy hyvänä ja yhteishenki korkealla. Tiimipelaamistahan tämä ammatti on kuitenkin. Ennenhän se oli haasteellisempaa. Jouduttiin toimimaan lähestulkoon pelkästään satelliittipuhelimien varassa ja oli tietty aikamäärä, mitä sai soitella. Nykyään on hirveän paljon helpompaa. Internetyhteydet toimii moitteettomasti. On erilaisia keskusteluväyliä internetin kanssa olemassa. Joo, voi kuulla. Siellä kaiken näköistä. Syöminen on yksi sellainen ihan ehdoton lempipuuha vapaa-ajalla. Hyvä vapaa-ajan viettomahdollisuus on myös saunominen, kuntosali, television kattelu, internet, soittelu. Vähän niin mitä ihminen nyt vapaa-ajallaan haluaa tehdä, niin kaikki se lähestulkoon onnistuu laivassakin. No se on ehkä... No sanotaanko näin omalta kohdalta, että ei tyttöystävä hermostuisi, niin ei ole joka satamassa heiliä, että mekin tosiaan vaan Saksassa, Englannissa ja Ruotsissa pysähytään. Että joka satamassa en ole käynyt vielä.